Näin luot ihanaa joulutunnelmaa kotiin. Paristokäyttöiset valaisimet on näppäriä tunnelmantuojia niin sisälle kuin ulos. Valot voi asentaa helposti minne vaan, kun pistorasian paikkaa ei tarvitse miettiä. Tässä 5 vinkkiä. Huonekuusi on kuin pienoisversio joulukuusesta ja mahtuu joka kotiin. Jouluista tunnelmaa saat kieputtamalla kuusen ympärille paristokäyttöistä valoketjua, joka saa virtansa vartan paristoista. Helppo tapa tuoda tunnelmavalaistusta sisälle on koristella lasipurkki. Täytä läpinäkyvä purkki esimerkiksi kävyillä, havuilla tai sammaleella. Lisää ohutta valonauhaa tai LED-kynttilöitä. Näin syntyy kaunis koriste, joka tuo tunnelmaa sisustukseen. Klassiseen havukranssiin tai köynnökseen saat lisäfiilistä kieputtamalla ympärille paristoilla toimivat valot. Havukranssi sopii kauniisti esimerkiksi ulko-oveen ja köynnöskaiteeseen. Ulkolyhdyt tuovat tunnelmaa ja valoa pimeän vuoden aikaan. Vartan paristokäyttöisiä lyhtyjä voi sijoitella helposti minne vaan. Asettele lyhtyä esimerkiksi portaille tai roikkumaan puusta. Muistathan kierrättää käytetyt paristot viemällä ne kauppojen keräyslaatikkoon. Mitkä on sun parhaat vinkit jouluvalaistukseen?